Moikka moi, Pekovi tässä. Mitä selainta käytät, kun striimaat netistä sisältöä? Esimerkiksi katselet vaikkapa videoita Netflixistä tai muista suoratoistopalveluista. Jos YouTubea ei lasketa, valtaosa suoratoistopalveluista nimittäin ei toimi todennäköisesti optimaalisesti selaimessa, mitä nyt käytät. Mitä tarkoitan tällä? Tätä. Valtaosassa selaimista nimittäin suoratoiston laatu on rajoitettu 720p-tarkkuuteen. Tämä ei koske YouTuben kaltaisia alustoja, jotka eivät toista suojattua sisältöä, mutta esimerkiksi Netflixit, Disney Plusot ja muut, ne eivät halua, että nauhoittelet erilaista sisältöä ja käyttävät sen takia suojattuja tekniikoita, mitkä monissa selaimissa rajaavat videon tarkkuuteen 720p-tarkkuuteen. Ainoat kaksi selainta, mitkä kunnolla tukevat korkeampia tarkkuuksia, ovat Microsoftin Edge sekä sitten Applen Safari. Jos käytät Mac-konetta, Safarilla pystyt toistamaan suoratoistot erittäin mukavasti korkeimmilla tarkkuuksilla. Jos käytät Windows-tietokonetta, kannattaa käyttää Edgeä tähän. Muihin surffailuihin voit edelleen tietysti käyttää mitä selainta haluat, mutta suoratoistoon kannattaa valita jompikumpi näistä selaimista. Huomioi, että korkeammat tarkkuudet edellyttävät sitten myös riittävän uutta prosessoria tietokoneeltasi sekä sitten joitakin muita huomioita, kuten HDMI-näyttöä, jossa on riittävä suojaustaso käytössä. Nämä sitä varten, että eri firmat eivät halua todellakaan, että nauhoitat heidän sisältöjään. Mutta 720 tarkkuudesta, jos haluat päästä siis ylöspäin, pitää käyttää Edgeä tai Safaria. VVV kiittää ja kuittaa.